Kauan sitten, kaukaisessa galaksissa, vastarinta nousee. Urhea vastarintaliike kamppailee pelättyä ensimmäistä ritarikuntaa vastaan. Tietämättä, että vihollinen on rakentanut tuhoisan superaseen, vastarinnan on pelastettava yksi tärkeimmistä johtajistaan, joka on vankina vihollisen tähdentappajalla. Kapteeni, vanki ei suostu paljastamaan vastarinnan tukikohtaa. Aina heidän pitää vaikeilla. Ei täy vasta! Minä en puhu! Vaikka mitä teet? Älä minun tekemisistäni piittaa. Kylo Ren on pian täällä. Hän ei ole yhtä lempeä kuin minä. Sillä välin apu oli jo tulossa. Ei tosin amiraali Ackbarille vielä. Oi voi! Voi! Kiitos ja ylistys. He saivat hätäpuheluni. Täällä näin. Ouch! No niin, lähdetään täältä 3PO. Poe, herra. Tiesin, että kenraali lähettäisi parhaan lentäjänsä avukseni. Oh. Kiitos, mutta satuin olemaan ainoa lentäjä täällä. Aion yhä uskoa siihen edelliseen, jos sopii. Koettelemusteni keskellä minä sain tietää, missä amiraali Ackbaria pidetään. Hyvä. Mennään sinne ennen kuin Kylo Ren ehtii. Niin. Uhkarohkea pelastus. Vain me kaksi. Oh. Siis me kolme. Oh, tunnistan tuon äänen missä vain. A2D2 onpa... Ai, sinäkö vain? Toki on hauska nähdä sinua. No tarkoitan, älä ota nokkiisi. Hei pojat, se amiraaliko? Oi, unohdin. Hän on Bakura-sektorin tähdentappajalla. Selvä. BB-8, naamiointi. Matkaan tuonne päin, suuntaan, jota osoitan väliaikaisella raajallani, jota inhoan. Etkö huomannut uutta raajaani? Ai jaa. Miten kävi? Voi älä kysy, liian kamalaa. Joo, selvää. Mutta se oli huikean vaarallinen seikkailu. Niinpä. Siirrytään valon nopeuteen 3. Voi, siitä saisi kirjan. 2. Ja aivan varmasti... Se ei ole Kylo Renin sukkula. Hän käyttää kai sotilasalusta hämäyksenä. Fiksu veto. Odotitteko jotain muuta? Hei, tälle olisi käyttöä. Ai niin, vanha pukeudu sotilaaksi temppu. Klassikko. Pysähdy! No, enpä taida. Kas, uusi temppu. Amiraali Ackbar. Se on Hansa! Täällä Poe Dameron. Tulin pelastamaan sinut. 3PO! Ei tarvitse huutaa. BB-8, nyt! Hei, olet vapaa! Suunnitelmien mukaan. Ja nyt tehdään vielä näin! Wow, kova ääni! Vaikka ei ole korva-aukkojakaan! Vanki on päässyt pakoon! Sotilaat, ottakaa kiinni! Äkkiä pakoon! Kaikki TIE-hävittäjät taka-ajoon! Tervetuloa, Kylo Ren. Toivottavasti matka oli... Kapteeni Phasma, teit virheen ensimmäistä kertaa. Todellakin ahdistavaa! Oh, mutta on mukavaa, kun kollegani kerrankin jakaa ymmärrettävän paniikin tunteeni. Emme ikinä pärjää hävittäjille tällä vehkeellä! Totta, mutta emme ole tässä näin pitkään. Varokaa!
sinä nyt! Viet meidät kaikki tuohon! Ystävät odottavat meitä! Tuolla! Olet hyvä! Kohde tähtäimessä! Osuma! Tehtävä suoritettu! Kohde on tuhottu! Toistan, kohde on... Se tuli ihan puskista! Sinä se olet yllätyksiä täynnä! On tosi mukavaa vähän hämmentää. Heippa! Oi voi, selvän teki! En koskaan epäillyt sinua. En todella. Metallidroidiksi olet hyvin herkkänahkainen. Tämä on loppu. Homma alussa. Ackbar, lähdetään tukikohtaan. Yes! Ja se on tuohon suuntaan. Tuonne noin. Hei, kiva uusi käsivarsi. Ei, vaan kamala. Miksi sitten aina mainostat sitä? Onhan se mukavaa, kun huomataan. Chewie, sinä päästät raftarit häkistä, joten saa panna ne takaisin. Tiedän, että näiden kuljetus on laitonta, mutta siitä maksetaan hyvin. Siinä meni 100 000 krediittiä. Tee jotain! Jotain muuta! Thai-lentäjä Epsilon 9 rutiini lennolla Tapani sektorissa. Ei mitään tavallisesta poikkeusta. Tuo rahtialus on kielletyllä alueella. Ehkä salakuljettaja. Perään! No niin, ritarikunta, jos salakuljetus paljastuu, se on siinä. Chewie, miten menee? Paljon paremmin kuin odotin. Nyt pitää päästä pakoon. Chewie, menoksi! Hullu! Älä ammu niitä! Meitä tulitetaan! Pyydän apua koordinaatteihin 99 DKL, eli Dooku Kidster Robot! Apua on tuossa! Just joo, sulku! Ei, mutta nyt keksi. Varovasti, Chewie! Anteeksi, Kamu. Käskin olla varovainen. Onko jokin vialla, sir? Me nousemme alukseesi. Mikäs siinä joo, kunhan löydän sen ramppinappulan. Täällä jossain se on. Kuka muu siellä on? Ei kukaan. Ihan minä itse vain. Anteeksi, että lensin vähän hassusti. Olen vähän kokematon ja isoja rahtialuksia on vaikea käsitellä. Juku, en kai vain tehnyt mitään väärin. Hetkinen nyt! Etkö ole? Heippa! Se oli Han Solo! Mennään perään! Hiuh, olipa täpärällä. Kaikki hyvin, Chewie! Chewie! No anteeksi, anteeksi! Tämä ikivanha linna on avaruuspiraatti Maz Kanatan koti. Haluaisin pöydän varaslohkosta, kiitos! Siellä on nyt täyttä. Kelpaisiko pikkurikollisten lohko? No. Sinne kerääntyvät koko galaksin huijarit, varkaat ja muut konnat. No, Valatik.
Onko meille jokin ongelma? Ei ongelmaa, Maz. Toin sinulle sen, mitä niin kovin himoitset. Aa, niin. Täydennystä kokoelmaani. Tulehan sylkkyyn. Ei ennen kuin kerrot, mistä löydän sen kelvottoman huijarin, Han Solon. Ups, vanha kuva. Varsinainen hopeakettu. Mikäs sinua hänessä riepoo? Maksoin hänelle omaisuuden Rathdareista, ja niitä ei ole kuulunut. Etsin kurjaa huijaria, jonka piti tuoda Rathdareja nimeltä Han... Han Solo tiedetään! Solo kuuluu minulle, joten mene jonoon. Mekin etsimme Soloa! Joo, hän on huijannut meitä kaikkia! Hän on huijari! No miksi sitten teette kauppoja hänen kanssaan? No, hän on sellainen hurmaava veijari. Joo, hurmaava veijari! Minua hän huijasi pahemmin kuin ketään! Niin vai? Hän huijasi minulta aluksen! Hän vei kiiturini! Ja tuva hampaani! Ja ampui Greedo. Kuulemma Greedo ampui ensin. Oh, vai nyt saivarella? Hei, lopettakaa! Tuhoatte linnani! Aito prinsessa Leian Enderin taistelu kiiturini! Nyt riittää! Tappelu päättyi! No, miten sinä tuon teit? Ei kuulu sinulle. Jos etsitte Han Soloa, kokeilkaa Jakkua. Kuulemma siellä hänen aluksensa Millennium Falcon viimeksi nähtiin. Jakku, tietysti! Taitaa juuri olla siellä. Mutta äkkiä, hän ei viihdy kauan paikoillaan. Minä ehdin ensin! Etkä ehdi! Ja nyt Jakkuun! Hei Vaari! Teit kunnon palveluksen Sololle. Lähetit roistot valovuosien päähän jäljiltä. Ai, niin vai? Tiedät täsmälleen, mitä teit. Lando Calrissian! Maz! Mistä tunnistit minut? Huppu ei voi kätkeä tuota charmia. No, Han on kelmi, mutta myös kaverini. Kavereita on kiva auttaa. Niin ja muuten, siinä rytäkässä Balatik jotenkin unohti tämän. Oho, sinä senkin ketku. Tässähän onkin melkoinen asejemma sinulle. Oo, mahtavinta lajia. Kuuntelehan. Joo, hyvä homma. Tahdotko sinäkin? Luulin jo, ettet kysyisi. Ja YKK-ne! Galaksin kaukaisella laidalla on Jakku, autioplaneetta täynnä alusten hylkyjä. Mikään ei siellä kukoista, mutta päättäväinen nuori romunkeräjä Ray yrittää silti. Ah, Anchor Plat maksaa tästä hyvin. Se on Corellian 1138-sarjan muuntajageneraattori. Siinä on jotain tahmaa. Noin, tahma poissa. No hei, vaihdan kaiken tämän tuohon polttoainesuuttimeen tuossa. Vain se puuttuu enää vanhasta Imperiumin talsiasta, jota minä korjailen. Ja jossa asun? Saat 3 kuusia pulttia. Pulttia? Ei ole kovin reilua. 2 pulttia, katulapsi. Vieläkö tahdot tinkiä? Et voi huijata näin. Satutit Kevinia. Etsin aivan toisen romukauppiaan, joka osaa olla reilu. Jos yrität, murskaan sinut. Minä olen Anchor Plat, ja minä... Oh, Kevin, oletko kunnossa? Loukkasiko ilkeä tyttö sinua? Ei loukkaa toista kertaa. Hei, teille olisi tärkeä tehtävä. Hakkaammeko jonkun pomo? Tämä on jotain vielä parempaa.
Eihän bisneksiä voi hoitaa kunnolla ilman kiituria. Näytän sille Anchor Platille vielä, kun myyn tämän jollekin kilpailijalle. Joo, on tiukka. Mutta odotahan. Väärä nappula! Hei, tule takaisin! Pysäyttäkää tämä V-kotiin! Et kyllä vie puskuria! Vai että palikkasota! Tämä on naurettavaa! Joo, tuo nyt oli vaan tuuria! Joo, tuuria! Pidä kiinni! Ei sitä noin ajeta! Älä runno kiituriani! Runno! Se tappaa meidät! Miten mahtava alus! Vai tuo romuläjä? Ei, vaan sen takana! Millennium Falcon! Nyt jäit nalkkiin, Han Solo! Anchor Plot! Tässä uusia varasia! Voi ei! No nyt sain kunnollisen päiväpalkan. Kanssanne on ilo asioida. Tämän saat vielä maksaa! Kaukana galaksin reunamilla, kun taistelu galaksin kohtalosta on alkamassa, ensimmäinen ritarikunta osoittaa mahtinsa pelätyllä tähdentappajalla. Sotilas FN2187, joka pian tunnetaan nimellä Finn, ottaa tänään ensiaskeleensa kohti seikkailuja. Siitä saitte, kapinalliset! Juuri nyt hän on vaihtopenkillä. Wahoo! Niitätkoonne ritarikunta! Nitistäkää kapinalliset sillä lailla! Sotilas FN2187, arvostan intoasi, mutta voisit olla hiljempaakin. Tämä on kuitenkin vain simulaatio. Tiedän, mutta otan sen vakavasti. Tuolla on viholliset taistelijoita FN2003! Kiitti FN2187! Kunnon kaveri! Ja olen valmis tekemään osuuteni milloin vain haluat! Ei mitään kiirettä. Aistakaa tärähdysgranaattia! Haluan omistaa tämän voittoni! FN2187, sinun vuorosi. Halusit tilaisuuden, saat sen nyt. Mene tuonne ja pystytä lippu. Mikä lippu? Tuo lippu. Mars matkaan, sotilas. En petä sinua. Jää nähtäväksi. Nyt mentiin! Aivan mahtavaa! Olen nyt sotilas! Tiesin sen FN2187. Kiitos FN2003. Sotilaat, tämä on ritarikunnalle kunnianpäivä. Tuo Kylo Ren, hän on mahtava! Niin on! Kerran hän uhkasi tuhota minut. Mitä? Hiljaa! Tänään te ensimmäisen ritarikunnan loistavat soturit hyökkäätte säälimättä Jakuun asukkaita vastaan. Oho! He ovat kai tehneet jotain tosi pahaa. Ei, heillä on jotain mitä haluamme. Jee! Hetki, siksikö me hyökkäämme?
Nyt en ymmärrä. Mitä väliä? Nyt hyökätään! Eikö voitais vaan pyytää sitä heiltä? Ensimmäinen ritarikunta ei tee niin! Selvä, mutta mitä jos kokeiltas? Hiljaa! Sotilas, onko sinulla jotain tehtäväämme vastaan? Ei, ei mitään! Mentiin ritarikunta! Sotilaat, matkaan! Mars matkaan, sotilas! Tällaisesta ei puhuttu rekrytointitilaisuudessa. Valmistautukaa hyökkäykseen 2 minuuttia. Ensimmäinen ritarikunta voittaa 6-0. Voisitko vielä kerran selittää, miksi teemme tämän? Lopeta ja pidä se kypärä päässä tai joudut vaikeuksiin. Oh-oh, valot räpsyvät. Sen täytyy olla mekaaninen vaurio. Nyt käännytään takaisin ja tarkistetaan alus. Lopeta jo! 1 minuutti jäljellä. Liikaa ryysistä. Mene tuonne taakse. Anteeksi. Anteeksi. Kypärä haittaa näkemistä, eikö vaan? FN2187. Hauska nähdä, että olet halukas johtamaan hyökkäystä. Ai johtamaan! Joukot, käännös, ympäri. Sinne vain. Käännös ympäri taas! Tuonne päin, sotilas. Sinun kohtalosi odottaa.